Miksi? Pätsi ja Pökälä show! Terve, mä oon Pökälä. Ja mä oon... Pökälä. Mikä mun nimi on? Sä oot mun pullea iloinen kaveri Petsi. Vähän tyhmäkin. Joo. Mä oon Petsi. Miss me ollaan? Siellä missä aina. Jossain vitun sammonen poliukot talos. Wow, Pökälä. Sä oot niin viisas. Joo, niin säkin. Oikeesti. Hei, kiitti Pökälä. Joo, miten vaan. Me tullaan silloin tällöin huvittamaan teitä katsoja siellä YouTubessa ja... Pökälä, Mitä? kenellä sä puhut? Katsojille vaan, Petsi. Okei. Ketkä on katsojat? No esimerkiksi toi tossa. Ai toi vai? Ei oo mikään kaunis tyyppi. No et oo säkään vitu pallero. Mikä katsojille saa sanoa noin? Miksei? Muuten ne ei sitten katso seuraavia showta. Wow. Oma show. Voiks mä olla omena? No et Petsi, sä oot vatsa. No ainakin. Me palataan ruutuun jonkun ajan päästä. Nähdään sitten. Pökälä, Niin. mikä sä sit oot?